Jes, toka vika lupapäivä. Ja tota, no eilen tosiaan oli lepopäivä ja koira ihan vireessä ja miehetkin. Nyt on saatu istua nuotiolla tarpeeksi sille, että pakarat ihan kipeät, kun tuossa kannonokas istuu. Lähdetään katsoa seuraavaksi, että mitä tänään olisi metsässä tarjolla. Tänään tehdään vähän pidempi lenkki. Meillä olisi tarkoitus valottaa sinne tunturin, jota ollaan aikaisemmin valotettu. Ja saadaan nähdä, päästäänkö me perille asti. Se on aika tosi pitkä reissu. Että tässä varmaan menee se 6-8 tuntia. Lähdetään katsoa. Tänne. Otetaan kuusen perä. Otetaan vaan. Siinä oli aamun eka riekkoseisonta ja lähti ihan sika kummallisesti ihan vasemmasta laidasta. Ei oltu kumpikaan mitenkään ampumahollilla. Koira kumminkin pysähtyi kuin seinään ja tota, saatiin hyvin koiralle kumminkin hyvä ristatyö siinä, että koira pysähtyi käskystä ja tota, katsotaan, että me löydetään tästä mäestä vielä. Mistä lähti? Täysin armoton paikka. Täällä on metsoseisonta tossa ja mennään tämmösen vanhan jokiuoman yli tuota tunturin pitkiä. Katsotaan, että löytyykö tästä koppaa vielä. Right. Seuraavaksi olisi luvassa joen ylitys. Ja tota, meillä on vähän ennakkotietoa, että tässä saattaisi joutua kahlaa, mutta me ollaan löydetty ehkä sellainen kohta, missä pääsee loikkimaan, ettei tarvitse kahlata. Alkaa uudet tuntemattomat maastot, missä me ollaan aikaisemmin ollut. Mielenkiintoista nähdä, että mitä sieltä sitten löytyy. Tässä on ollut aika aktiivinen aamu. Meillä on pari mettotilannetta ollut sillä tavalla, että metso on lähtenyt tosi kaukaa ja muutama riekkokin löydetty. Eikä me tänään paistinäärille vielä päästä.
jäi! Mä sain sen! Rauda! Etkö mitä lautia ei? Mennään. Lähivä. Tuva! On iso! Tuo pois! Onko liian paino? Jee! Mä tein sen! Joo! Katsokaa tätä! Katsokaa tätä nyt! Puhumatta. Mitä vitsiä? Yes, come on! Come on! Vupuna, tätä se juoksi! Tätä se juoksi! Niin, se juoksi varmasti. Jää! Ei sen. Tää on lohikäärmeiden lohikäärme! Kattokaa tätä nyt! Siinä olisi mun elämäni ensimmäinen musta metto. Mä mettoja ampunut, ne on ollut koppeloita. Mutta tää oli jotain siis ihan käsittämätön tää tilanne. Tosiaan niin kuin videolla näkyy, niin Pona seisoo monta kertaa vähän niinku tyhjää. Ja kyllä meidän täytyy koiraa luottaa. Ja Atte sanoikin jossain vaiheessa, että meneekö tässä niin maata pitkin koko ajan? Onko tässä joku jänis vai mikä tässä on niin kuin menossa, kun koira ottaa seisonnan. Ja sitten kun me tullaan seisonnalle, niin se lähtee nenä maassa, menee. Ja me alkoi uskoa jo loppuiseen tilanteeseen. Oltiin niin kuin mielentasolla jo, elota. Oltiin jo purettu se tilanne. Ja Bona kumminkin koko ajan sitä merkkasi. Me oltiin vähän hämillä, että mikä se tilanne on. Me tultiin tommosen ihan pienen suokaistalle ja laitaan. Ja siinä vaiheessa, kun Bona astui siihen suolle, niin tää iso lintu irtoskin noin 30 metriä Bonasta siitä suon toisesta laidasta. Tää oli varmasti, jonka perässä ei irti. Tää oli varmasti lähtenyt Bonan edestä irti. Ja mä katsottiin, että nyt lähti kaukaa. Ja mä huusin, että nyt se irtosi. Ja Atte ei tainnut nähdä edes sitä siinä tilanteessa vielä. Ja mä ammuin ensimmäisen kerran ja mä katsoin, että nyt tää on kaukana, mutta mä luotin, mulla oli hyvän latauksella oleva patruuna ja otin sopivasti ennakkoon ja niin se vaan kosahti tonttiin sieltä. Ihan käsittämätön laukaus ja ihan käsittämätön työ koiralta. Me ollaan tultu tänään ihan hirveästi kilsoi taas. Me ollaan käytetty tää koko viikko, täällä on ollut pakkasta kylmää ja satano. Tää on ihan siis unelmien täyttymys, mulla on niin kiitollinen olo oikeesti. Ei tämmösiä niinku oo. Mun osalta on mettoluvat nyt täynnä. Ja katsotaan, satele löytyy vielä ja riekkojen perässä sitten mennään loppuaika. Mutta ihan siis jättää sanottomaksi, ei mulla mitään sanoja. Siis tää on ihan hirveän kokoinen dinosaurus. Jeps. Nämä on nämä metsot sellaisia, kun ne juoksee pitkin poikin. Ne saattaa mennä niin kuin 50-100 metriäkin koira edellä. Ne kipittää. Ja se on seisovan lintukoiralla tosi vaikea saada avanssille. Toisin kuin riekkoa tai teertä pääsee ampua avanssille. Mutta tuommoista mettoa niin se on täysin mahdoton tehtävä. Tossa. Miten mä ammuisin toi? Siis se oli lähellä mua. Nyt ei tuntuu vaan koiraa. Kauhe. Stop! Hyvä. Tänne.
Hyvä poika. Ei! Tänne. Kyllä hyvä tovia. Mutta voi ottaa. Tuli vaan lähtää. Nyt. No teeri. Se on teeri. Lähti pitkälle. Ei huono paikka. Me ollaan tämmöisellä vaaralla. Just tosta vähän aikaa matkaa takaisin ammuisen meton. Niin yksi riekkotilanne ja nyt teeritilanne. Tää on tosi etäällä kaikesta ja kaukana kaikesta vaikea saavuttaa, niin tässä voi hyvin olla jotain. Ja niin kuin onkin. Tänne toinen. Tuossa tulee. Mitä? Oda! En mä oikein tiedä, mitä mä sanoisin. Palla nyt tultu ehkä 500 metriä siitä, kun Jesse pudotti meton, ukkometon, ja sen jälkeen me ollaan päästy riakkoseisonnalle. Sitten olisi ollut teeriä ja nyt tästä lähti 4 metsoa kaikki eri suuntiin. Lähti tosin tosi kaukaa, mutta en edes ymmärrä. Tää paikka ei vaikuta sellaiselta, mistä me yleensä etsitään niitä, mutta hyvin vaan toimi. Tuon vaan yli. Pano seisoo takaa. Vana! Tuntuu. Pakaa tuntuu ihan hyvältä, mutta ei ollut oikein väylää, mistä ampua. Mun mielestä lähti ihan hyviltä hollilta. Lähti, mutta kato, kun on tällaisia. Oi. Mitä pitii täällä tapahtuu? Siis paljon täällä on lintuja. Mä nyt varmistan, että tuo aten laukaus ei jäänyt, mutta tuot vasinkoon riakkoon seuraavaksi ilman. Tää on ihan käsittämättömän täynnä lintuja tää paikka nyt. Tähän jää tätä paikkaa. No niin, punalla oli taas hieno ristattu ja seisoi tosiaan loistavasti kahta riakkoa ja pääsin toisen tiputtaa siitä. Koitin nyt kahdella laakilla, mutta jäi se onneksi jo siihen ensimmäiseen. Atte kävi katsoa vielä sitä toista riakkoa ja se pääsi nyt kumminkin pälkähästä. Tää on ihan ihmeellinen paikka. Me ollaan jossakin niinku... Mä en oikein osaa selittää, mitä tää on. Me ollaan tästä kuitikossa ja täältä vaan niinku hyppii teeriä, mettoja ja riakkoja peräjälkeen. Ihan siis käsittämätön päivä. Mulle ei oo sanoja. Siis ihan käsittämätön päivä. Siinä on pari siis. Hyvä! Tänne! Mulla on käynyt tulla vaan toi osuminen nyt vaikein.
Hona, tänne. Metsässä. Näin. Tuo lisää sinne päältä toistepäin. Joo. Hona ei tiedä siitä mitään. Se on eri akka. Ei se on tossa näin. Vaan. Ei se on näin. Mitä siellä? Se on ihan koira tässä. Vaassa teistä. Tänne. Tänne. Nouda. Hyvä. Tuo tänne. Hyvä. Nouda. Kiitos. Kiitos. Seiso siinä taas rintarottingilla. Ihan älytön juttu. Pana tänne. Siinä oli riakkoja taas, oli varmaan 10. Mitähän niitä oli? Varmaan. Tai ne pölähti ensin, sitten joo. Pona oli jossain muualla ja sitten mentiin takaisin, niin Pona seisoi ja mä vedin tän nyt tohon maahan. Pona ei tajunnut kyllä yhtään, että siitä oli tilanne edes purettu, vaan jatku seisomista siinä. Mutta ei mitään. Mikä laaki hän? Häh? Se ammuit hyvin. Kiitos. Kiitos taas. Hyvä ponaa. Kiitos, kiitos. Oli varmaan päivän viimeinen riakko nyt sitten. Alkaa luvat tulee täyteen. Pona on tehnyt hirveän määrän töitä ja nyt on ollut metsoa ja teertä ja riakkoja nyt ollaan saatu ja se on saanut metson tänään. Teeret oli hankalia lähteä kaitaan. Teeri ei ollut mitään mahdollisuutta. On ollut hieno päivä. Tästä on vielä aika pitkä matka leirille, mutta laitetaan varmaan nyt aseet sivuun ja tää laitetaankin ja mennään sitten leiriin suoraan. Niin, viimeinen lupapäivä. Ja lähdetään katsoa, että löytyisikö tänään mitään myöskään metsästä. Eli meillä on tänään vähän pilvisempi sää, luvattu ehkä pientä tihkusadetta, mutta se ei meitä lannista, me ollaan tehty sokerista. Ja vielä atelta uupuu metso, niin käydään katsoa, jos se saatais ja olisiko hyviä riekkotilanteita vielä. Ja ajateltiin mennä tuonne meidän viime vuoden leirin alueelle. Vähän pyörähtää. Mutta mä nähdään pian, että mitä sieltä löytyy.
vielä kipitykset, mut vuonna saikin. Kumpi asu? Siistä. Luolta. Mä luulen, että mä pääsin osuun, mutta... Joo, voi olla. Tai luulenkin. Juokseva riakko, harvoin näkee. Let's go, boys! Meidän hei kaidereissu alkaa olla tässä. Me saatiin ihan käsittämättömiä kokemuksia. Saatiin ihan vitsin paljon riistaa, mikä oli kaikesta parasta. Ja koira toimi kuunnelma, huomaa, että vuodet tekee tehtävänsä ja Aten vakaakätinen koulutus. Ja ennen kaikkea ollaan saatu nauttia toistemme seurasta ja näistä maisemista. Voiko sä näistä valittaa, jos tää on sun toimistos, missä sä oot tänään töissä, niin ei mitään väliä. Muistakaa hei tilata kanava. Mä kiitän hirveästi teitä, että seuraatte meitä. Ja me nähdään seuraavissa seikkailuissa. Kiitos. Älä Juho, tee mitään ihmeellistä. Tässä on valtava. Älä viitti. Mitä sä kuuluu tehdä? Ja seuraa myyntiin. Tulee autoon. You got a friend in me.